No kuka on sun mielestä Suomen rasistisin henkilö? Onko unohan? Ootsä ready? Joo! Päivän ensimmäinen kysymys. Mikä sun nimi on? Hännäri. Pia. Leena. Oskar Schmidt. Kaapi. Moro, mun nimi on Rasse ja... Mikä kysymys on? Venää mun hetki. Joo. Hauska. Eikä me tutustutaan, tiedätkö? Moro. Joo. Tuo Rasse. Päivän pääkysymys. Ootsä Rasse? Marasse. Okei, okay, ready. Meitsi ready. Let's go, kamera ready. Let's go. Oletko rasisti? En missään nimessä. Miks? Miks mun pitäis olla? Pitäisikö mun olla? En mä näe siinä mitään järkeä. Taidat olla rasisti. Taidan olla ehkä vähän sitten rasisti. Tää niinku juonittelet mut tähän. En tiedä, ehkä mä kohta pian oon rasisti. Okei, jos sä olisit rasisti, mikä olisi eka juttu, mitä sä tekisit? Mä en tiedä, voiko mä sanoa tätä videolla. No sanoin mä sensurain. Oletko rasisti? En. Miksi? Se on lapsellista. Ai lapsellista olla rasisti? Niin. Mitä lapset? Onks rasistit idiootteja? On. Ootteks te idiootteja? Ei. Sä oot vähän. No välillä, mutta en sillä tavalla. Sä oot skidi idiootti. Joo. Lentokone tippui Suomen ja Venäjän rajalle. Mihin selviytyjät haudattiin? Ei mitään hajua. Ei niitä haudata. Miks? No selviytyjät. Oi! Sä oot hyvä, mutta sä oot vittu paska heittää high five. Heitä uusi. Mutta tässä se on. Tää hittää. No niin, nyt kunnolla. Mä leikkaan nää. Joo. Mä varmaan leikkaan. No niin, nyt riittää. Joo niin, Rasse, otetaan nyt iisisti. Eli Rasse, tiedätkö mitä tarkoittaa Rasse? Musta tuntuu, sä et tiedä mitä tarkoittaa Rasse. En tiedä. Rasse tarkoittaa rasisti. Kaikki rasset ja kaikki, kenen nimi on Rasmus ja lempi nimi on Rasse. Kaikki hemorasisteja. Ihan... Oletko rasisti? En ole. Miksi sä naurat? Mä en naura ikinä. Okei, okay, katso kameran ja sano en ole rasisti, jos sä hymyilet, sä oot rasisti. Okei, okay. En ole rasisti. Ei oo, oli solid, ei oo. Mitä mieltä sä oot rasisteja? No ihan lepposaa jengiä. Onko rasismi oikein? Ei se välttämättä oo. Mut tsekailla. Ehkä joskus. Siinä on pieni chance, että se olisi. Niin. Ihan snadi. Ja kun se on ihan hiiren verran. Hiiren verran. No ei oo. Vitu pieni hiiri kuitenkin. Se on hiiri, mikä pääsee että pienestä kolosta. Mikä kokoinen? Tollan. Ton kokoinen? Näytä. Ton kokoinen. Joku ehkä tommonen. Jebällä tommonen. Tommonen hiiri. Niin, tommonen hiiri. Come on. Big hiiri. Mä en sulla. Mulla on rotta, bro. Älä viitti. Joo, veli. Tiedättekö, tällä jätkällä on mäyräkoira. Mikä sun nimi on? Sebastian Tynkkynen. Maassa. Elkku. Valtteri. Max. Edit. Riki. Punekki. Sope Jonne. Miksi sulla on tää sama fittipää? En mä tiedä, siis tässä on vaan niin helppo mennä aina ulos, että monet aina käyttää vaatekaapiessa monta minuuttia. Sitten kun semmonen yksi, joka sopii, niin voi aina ottaa sen ja lähteä mennä. Okei, kumpi fitti mieluummin? Nike Tech Fleece vai vituläjä Trackki? Nyt mä en tiedä. Nike mä tiedän, mutta mikä Tech Fleece oli? Ei kun Nike Tech Fleece vai vitun leija track? Mikä on Tech Fleece? Se on tekninen tracksuit. Ja mikä tää toinen oli? Vitun leija tracksuit. Ja mitä se taas tarkoittaa? Se on brändi. No, kun mä en tiedä oikein mitä nää on, niin pitää vaan veikata sitten, että joku Nike on varmaan ainakin turvallinen. Joku Nike on varmaan aika turvallinen. Joo. Oletko rasisti? En oo. Mä olin armeijassa. Okei, okay, no siellä... et sit voi olla rasisti. Mitä vittua? Ei, siellähän voi olla. Siis... Onko Suomen armeijassa rasisteja? Joo, semmosia vituin kittiläläisiä runkkareita. Niin... Mutta siis sinne tuli näitä eri maasta näitä porukka. Ja mä olin niitten kanssa parhaita kavereita. Mut sitten tuli vähän kaipuu, kun ne lähti pois. Ei. Sano terveiset. Terveiset. Mikä vittu se oli? Wilstonille. Ei vitussa tää edit! Ei oo totta tää edit. Winstonin tynkä. Terve. Vittu. Se on oikeesti tyyliin pelannut OV-matsin, missä se on saanut play of the gamein Winstonille. Nimimerkillä Wilston, ja se on ottanut se tähän videoon. Vittu toi on fätti tuplave.
Oot sä rasisti? Ei vittu, se on mähän on rasisti. Oot sä kokenut ikinä rasismia? Kun mä olin pienempi, niin mä koin. Yks sä käveli mun ohjoi silleen, sun ammussa. Joo. Muuten kaikki hyvin, tiedätkö? Okei, mitä sä teet tässä tilanteessa? Are you serious, my brother? Police! No ei, mä en tee mitään. Veli, bam, sä oot dead. Jee, mä voin tehdä tolla asiaa. No uudestaan. Mitä, kaikki hyvin? Jee. Yeah. Okei. Okay. Mä en ole rasisti, mutta mä en selkeästi tiedä tarpeeksi asioista, että mä voisin sanoa, että mulla voi olla mun omia ennakkoluuloja, mitä mä pyrin välttämään, mutta niin mä pyrin siihen, että mä oon mahdollisimman antirasistinen, mutta mun, mä en tiedä tarpeeksi asioista, joten mä haluan niin silleen mieltä itteni niin ei-rasistisena, koska mä koen, ja mä en ikinä käyttäytyisi rasistisesti. Kaikki hyvin, sä et ole rasisti. Eks mä rasisti? Kaikki hyvin. What? Mä etin skinari. Siis toi on aika... Siis minkä takia ihmiset menee noin paskaks tosta kysymyksestä? Miksi jengi menee noin paskaks tosta? Okei, onko content? Mä oon entinen skinari. En digannu yhtään n***stä. Mä en digannu kenestäkään vitu. Aina piti olla sinivalkoista. Mä rakastan jokaista vitu kansakuntaa. Kaikki muut voi painua vittuun. Mä voin vetää niitä vanhoja skinejä päähän. Onks sulla jotain sanottavaa niillä vanhoilla skineillä? Ihmekää mun m***ää. Jesus fucking Christ, man! Imekää mun munaa. Imekää mun munaa. Mulla on ihan se on sama, että kuka tulee baariin. Kaikki on ihan samalla linjalla. Entä jos ei puhuta baarista, vaikka soitaan jostain toisesta paikasta? No vaikka esimerkkinä kauppa, niin en mä katso siellä, että... Kauppakaan ei häyttää. No siis ei oo mulle mitään väliä, kuka on. No entä jos te ootte vaikka uimahallis? Ei mua kiinnosta. Ei uimahalliskaan. No ei sillä ole mitään väliä, kun sä voi olla tosi hyvä tyyppi vaikka. Ei se niinku... Niin, uimahallissakin. Niin, koska siinäkin situationissa... No entä jos tuttu leffateatterissa? Ei, niin. Mulla ei ole mitään väliä. Eikö se ole mitään paikkaa, missä olisi väliä? Ei ole mitään. Uska ei mitään. Pois. Ei mitään. Oskar Smith, sä oot mun lempi MP. Mä jotenkin. Jotenkin. Kato, mitä vittu? Joo! Oskar! Kato Oskar! Oskar Smith! Mikä? Joo! Spider-Man tuli takas! Oskarin! Oskarin, mitä sä teet? Mitä sä teet? Anna olla. Oletko rasisti? En. Kui? No eihän ketään ihmistä pitäisi sen perusteella tuomita, että miltä se näyttää, miten se on syntynyt. Se, että jossakin ihminen toimii väärin, niin sillä perusteella, niin totta kai voi tuomita ihmisestä. Toimii väärin. Bro, miksi sanot on, että jos toimii väärin? Tässä kontekstissa. Cancelled. Kylmällä kirja olisi cancelled. Mä sanoin, että mulla on pyöreä huom... Joo, läppä oli! Pyöreä valkoinen huppu. Ei oo semmonen tommonen, vaan pyöreä valkoinen huppu. Se on neokokokoja. Mut se rasisti. En. Rasistista on perseestä. Mut siis saanko mä esittää vastakysymyksen? Jos joku tässä niinku sanotaan 5 metrin säteellä näyttäis KKK jäseneltä, niin se ois toi. Eiks mukaan ois? Bro, voit sä piirtää mulle, miltä näyttää rasisti? Tässä on musta ja tässä on valkoinen ja sit se kattoo tässä näin ja sit se on vittu ne heiluttaa se kättä teet näin. Sun pitää olla mies ja kävellä vittuun siitä. Okei. No niin. Kuka sun mielestä aloitti rasismin? Hitler! Oot sä kokenut ikinä rasismia? No kyllä. Mitäs mä oon nyt? Mä oon 405 Afrikan maassa käynyt, niin siellä valkoihoisia kohdellaan eri tavalla. Erilaiset oletukset ja joutuu ryöstön kohteeksi helposti. Scary get sand, scary get sand. Hey, let's go! Mun
setin. KKK. Bro, älä auku mun äiti. Mun äiti ei oo sadin, sä kuten. Kuis kitso edittimään jakso. Paras kontti. Ei muista. Kuis kitso toi editti oli, fam? Mitä vittu, Alha? Jou! Mun seti! KKK. Bro, älä auku mun äiti. Mun äiti ei oo sadin, sä kuten. Paras kontti. Itsellä mutta. Mun jää mun kannin ruskan vittu. Rohku on mäin ystävä. Tuo oli... Ei muista. Tuo oli oikeesti, tuo oli skitsoedit. Mä menin tohon inää. Toi tuntui leffalta. Toi tuntui elokuvakohtaukselta. Toi oli... Huhhuh. Kaikki noi, miten se oli leikannut noit... Täydellisesti noi eleet, missä näyttää, että se on oikeesti ihan kujaa, tiiätsä. Ja sit toi, että se dokaa ton Oshen. Ai vittu, toi oli jotenkin vitun maukas. Jätä sukea, follow your passion. What? Yo. Mitkä teidän nimet on? Mun nimi on Astrid. Elena. Sebu. Jaatinen. Osmo. Mun nimi on Mario Juda, a.k.a. Chocolate Hot Sexy. Oletko rasisti? En. Miksi? Minä katson, että se ei ole oikein. Olet sä ikin kokenut rasismia? Olen kyllä. Kun minä on tämän välttämättä ollut aivan niin... täysin suomalaisen näköinen, niin kyllähän sitä kaikkia voi kokea, että minut on hakattu muun muassa. Sulla on hakattu? Kyllä. Miksi? Minä en tiedä miksi. Et joku ihminen on tullut vaan randomisti hakkaa sua? Kyllä, täytyy ovansa kyllä. Ja sä et ole tehnyt mitään? Siis en yhtään mitään. Bro, kuka vi***u koski Osmoa? Tää ei oo niin söpelini, kuka kehtaa koske Osmoa? Hä? Kuka vi***u koski Osmoa? Sä oot vi***u ei ja sun kanaa! Mitä on? Joo! Mitä vittu kana? Tää on Lokki, toi ei vittu kana, oot sä händi? Oletko rasisti? Minä? En oo. Kuka sun mielestä aloitti rasismi? Kaikki alkoi vaan siitä, joku oli vaan parempi jossain. Et joku oli parempi juoksa, joku saa enemmän muita. Mieti sun nenä. Joku halus sun nenä, mut se ei saa sun nenä. Se on fuck toi. Niin? Tuo nenä on cute as shit. Yeah. Tälle... Oot sun cute nenä? Bro, mitä sä... mulla mitään näitä vastaan. Mitä mieltä sä oot homoista? Se on ihan sairaista touhua. Ei kukaan tuomatta, ei kaksi miestä voi olla yhdessä, eikä kaksi noita. Eiks natsaa homoilu? Tykkäätkö miehistä vai näistä? No enemmän miehistä. Eiks natsaa homoilu? Ei kaksi miestä voi olla yhdessä, eikä kaksi noita. Eiks natsaa homoilu? Tykkäätkö miehistä vai näistä? No enemmän miehistä. Eli olisiko muu chanssi sun? Ei. Miksi? No koska mä oon parisuhteessa. Jos saisit sinkku? No en tunne sua hirveen hyvin, niin en osaa sanoa. Mikä on sun type? Semmonen tosi mukava, luotettava mies, jonka kanssa on hyvä käydä hyviä keskusteluita. Meitsi? Mä katsoin sun yhden videon ja siinä kysyit kans joltakin tyypiltä, että voisitko antaa pusun tai muuta. Teekö nää useinkin tätä, että sä yritit iskeä sun haastateltaviin? Eikö ne ole löytänyt vielä sitä oikeeta? Jotenkin! Ei mä pysty! Ei vittu. Jotenkin. Ei helvetti tää edit on sairas, mä en jaksa. Miten se saa tämänkin näyttää leffakohtaukselta, missä kaksi tyyppiä ihastuu, tiedätkö, vahingossa? Niin ihana. Aivan ihana kohtaus. Annyeong na
olisinko mä saada sulle pusun? Et. Kuka on Suomen rasistisin henkilö? No, se mun vanha luokkalainen. Mä olin semmos mestas. Mä olin semmos mestas, missä on vittu kunnon rasiste. Puhutaan ylilauta rasiste. Tiedätkö, sillä et... Sillä et... Ylis! Seksikäs suklaa Ylis mainittu. Tän fit. N-pommeen niinku yhtäkin aamu 8:00, tiedätkö, luokka. Sillä et sä et sulla vielä rähmä silmissä, N-pommi tulee jo. Niin mä sanon näin, että tällä hetkellä kuka sanoo sen näyttävästi? Ja se on rasistisen Riikka Purra! Sä oot tällä hetkellä julkinen rasisti. Mä vannon sua himassa ja sanon niin monta N-sanaa, sä et edes tiedä. Mitä sä sanot tähän? Oot sä rasisti? Mä en oo rasisti, mä mainitan vaan omaa elämää. Mä keskityn omaa elämää, mä kiinnostaa, että minkä välinen sä oot tai missä oot. Mä keskityn omaa elämää ja se ei vaikuta mun elämään mitenkään. Mistä sä tuut tai mitä sä teet. Mut jos on positiivista, niin mä haluaisin mun elämää, mutta jos on negatiivista, mä haluaisin mun elämää. Joo. Tuli ku apteekin hyllyltä. Älä viikkaa. Sairaan, hei, ei mitään. Mikä sun nimi on? Sano Kiri Koura. Kena. Rogeri. CJ, veli. CJ? Joo, veli, CJ. CJ from GTA? Joo, veli. Hauska tutustua, mun nimi on Big Smoke. Joo. Can I get a number 9 large with some extra fries? I'll have 2 number 9s. Yo, mitä siirrytit tällä hetkellä, bro? Ei sä tiedä, Big Smoke. Paul Smoke. Big Smoke! Joo, mitä? Eikö sä tiedä kellekin kuka on Big Smoke? Ei. Jos sanot mulle sun nimi on CJ. Mun nimi on CJ, mutta mä en tiedä kuka on Big Smoke. Big Smoke teki CJ. Veli, paskat! Ei ikinä tehnyt. No veli, ai sit sä oot CJ. Ei tehnyt. Mä aito CJ. No jos sä oot aito CJ. On zombelu, ala. Jos sä oot aito CJ. Sun pitää sanoa. Ah shit, here we go again. Näet sä? Nah. Jos sä sanot, että sä et oo aito. Mä aito CJ, nyt. On zone, no, tossa se on. Ei CJ, oh, mitä shit. Ei. I got you, we'll I got you. Chigala. Tossa meni, bro. Ei mennyt, bro. Sä oot nähnyt. Sä... On zone, bro. Oletko rasisti? Ei pituus, rakastan ne. Kuka uskalla sanoo mitä, p***u? Nappitotaan pussihousui. Tiesä? Oletko rasisti? En. Miks? Ihmiset on kaikki sama-arvoisia kaikkea. Mä ei. I don't believe that shit. Kaikki sama-arvoisia? Kaikki sama-arvoisia. Ketä ei pää ylempää, ketä ei alempaa? Joo, ei. Eli rasistitkin on yhtä arvokkaita kuin mä? Ah, oh, shit. Se rehellisesti niitä mielipide on väärä, mutta siis joo, kyllä ne on samanlaisia ihmisiä kuin mekin teemme. Eli voitko sanoa, rasistit on sama-arvoisia kuin mä? Voidaan, en mä halua sanoa. Miks avasit sun jonkun? Vittu, alhaa jotenkin oikeesti, se on violent. Mä en ikinä menis sen haastatteluun oikeesti. Tossa sanoo vahingossa jotain niinku ihan vitun tyhmää. Kun se TikTokki tai Snap, yrität sä plugaa? Yrität sä heittää showtiin mun videoon? Joo. Hä? Mätsä veli, en mä sano jos mä mikään julkis, mut kaikki tuntuu veli. Sä oot julkis! Ai. Eli jengi väittää johto tähtiin. Haluatko ottaa kuvaa? Mennä feimi, mun musiikki. Mun TikTok, kaikki noi. Okei, okay, joo, se on tämmöstä, mut veli, mä en oo feimi. Anna puhelin, mä otan teille kuvaa. Anna puhelin, mä otan kuvaa. Joo, jos haluat. Okei, okay, kiitos. I got you, bro, of course. Ja näin. Yeah. Onks hyvä? Rajat auki vai rajat kiinni? Jos puhut muuttoliikepolitiikasta, niin maahan ei kuka tahansa pääse, vaan ihan niin kuin oleellisella syyllä. Vaikkapa rakkauden perässä, tervetuloa. Vaikkapa opiskelemaan, tervetuloa. Töihin, tervetuloa. Tai sitten meillä on vaikkapa tämän hallituskauden aikana, niin otetaan kiintiöpakolaisia. Se on myöskin laillinen syy tulla maahan. Mä olin kiintiöpakolainen. Mitä että? Mä olin kiintiöpakolainen. No niin, yeah. Mitä oot tykännyt? Tää on ihan fresh. Ihan fresh. Yeah. Miten sä tunnistat rasisteja? Siis nykyään se on tietysti tosi vaikea. Silleen back in the days oli skinny. Jengi ei ehkä välttämättä samaa mieltä munkaan, mutta kuunnelkaa mun pointti, koska mun mielestä tietysti, mulla on vähän ikävä skinei. Sä olet joko skinny tai sä et ollut skinny. Nyky on vaikea tunnistaa, koska nyky... I'm Tyrone. I'm here to sup. I'm here to fuck somebody's wife. Long dick style. Ja kaikki on suvaitsevaisia. Ei ne oli skinheadä. Mä oon puhuttu Hanadin kanssa. Joo. Silloin oli näyttäviä. Riikka Purra on yksi niistä. Riikka Purra on näyttävä. Nykyään jengi on kameleontti. Eli nykyään on vaikea tunnistaa. I'm here to sup. Se on vaikea tunnistaa. Ennen oli skinheadä. Mä oon puhuttu Hanadin kanssa. Joo. Silloin oli näyttäviä. Riikka Purra on yksi niistä. Riikka Purra on näyttävä. Nykyään jengi on kameleontti. Eli nykyään on vaikea tunnistaa. Se on vaikea tunnistaa. Ennen oli skinit ja ei skinit. Joo. Niin periaatteessa sen takia mulla... Sä et ole rasisti, joo. Ja back then ajat oli simppelimpiä. Se oli simppelimpiä. Nykyään tiiä, että sun average Gledos-kuuntelija voi olla rasisti. Tunnitteko Gledos? Mitä mieltä sä oot rasisteista? Mä leikkiä pitäisin pitkä turppa. Joo, älä näytä enää. Onks rasistit idiootteja?
sanotaanko tälle, että... Onks mä niin sanottu hyvä mamu? No, kyllä mä uskon, että oot. Eli Alha on hyvä mamu. Alha on hyvä mamu. Kiitos. Tätä varten tää haastattelu oli. Oletko rasisti? Ei kiinnossa. Semmoinen bähti, että ei pitäisi niinku lyödä ketään niinku... Yksi niinku nassasi löi mua niinku bang tähän niinku tuolloin siellä nyrkillä ja veti mua niinku mä en dikannu siitä, mut se on mun kaveri nykyään. What? Ja muista, ei oo väliä mitä muuta ajattelee susta. Olit sä vähemmistöä. Muista vähemmistöä tarkoittaa vasta, että sä oot rare. Ei sano mulle tänään mistä Junimaltin tulee sari. Ei, sä oot rare äijä. Tiedän sä. Sari, sä oot rare äijä. Et sä haluu, eli mitä sä haluut? Haluut sä harmaa pumpu vai kultainen sari? Of course! Mitä harvinaisempi sen parempi? Ai bro, kiitos tilanteesta, man. Rasisti näyttää tältä. Se on vaan ihminen, joka ihminen, mutta se vihaa toista ihmistä. Voit sä piirtää sen viereen ihminen, joka ei ole rasisti? Ah, joo. Bro. Tutkimuksen mukaan tässä on maahanmuutta. Tässä näin niin kuin korostetaan vaan erilaisuutta. Niin kuin Riikka Puri sanoi, eksoottisia. On hyvä. On hyvä, Vili. On hyvä. On 300 laikkiä, kun... Refresh. No kuka on sun mielestä Suomen rasistisin henki? Sairas. Ledosklipsi.